Hei, olen Agricolan suomalaisen seurakunnan nuorisotyön ohjaaja Jaana Huovila. Tänään puhun kasteesta. Kasteessa Jumala kutsuu jokaisen nimeltä omakseen. Tämä armo annetaan kaikille. Meillä perinteisesti vanhemmat tuovat lapsen kasteelle ja rukoilevat yhdessä kummien kanssa hänen puolestaan. Kasteen arvo ei riipu meidän asenteestamme, sillä kaste ja usko ovat Jumalan teko meissä. Raamatussa, Markuksen evankeliumissa, sanotaan näin. Jeesuksen luo tuotiin lapsia, jotta hän koskisi heihin. Opetuslapset moittivat tuojia, mutta sen huomatessaan Jeesus närkästyi ja sanoi heille: sallikaa lasten tulla minun tyköni, älkää estäkö heitä, heidän kaltaistensa on Jumalan valtakunta. Totisesti, joka ei ota Jumalan valtakuntaa vastaan niin kuin lapsi, hän ei sinne pääse. Hän otti lapset syliinsä, pani kätensä heidän päälleen ja siunasi heitä. Tässä on kastepöytä, yhdenlainen kastepöytä. Siinä on Raamattu, kastemalja, tämmöinen pyyhe, jolla lapsen päätä voidaan kuivata tai kastettavan päätä voidaan kuivata kasteen jälkeen. Tuolla on pieni enkeli, tässä on palava kynttilä ja tämä kynttilä, tämä annetaan lapsen vanhemmille kasteen jälkeen ja sitä voidaan polttaa lapsen kastepäivänä tai syntymäpäivänä. Tämä vesi, joka on täällä kastemaljassa. Vedestä on kysytty, että miten vedellä voi olla näin suuri vaikutus. Sitä ei vaikutakaan vesi, vaan veteen liittyvä ja vedessä oleva Jumalan sana sekä Jumalan sanaan luottava usko. Ilman Jumalan sanaa vesi ei ole mikään kaste, vaan pelkkää vettä. Tämä kastemalja on meiltä kotoa. Minulla on 2 lasta ja molempien kasteessa on käytetty tätä maljaa. Kutsuimme lapsillemme useimpia kummeja. Heidän kasteessaan lapset olivat kummien sylissä. Myös minua ja minun miestäni on kutsuttu useasti kummeiksi. Ja olemme ottaneet tämän kutsun vastaan. Minä olen saanut olla myös kummina kouluikäiselle, rippikouluikäiselle ja aivan aikuiselle. Kaikkia ei siis kasteta pienenä lapsena, pienenä vauvana. Kasteen voi ottaa vastaan myöhemminkin. Nyt kerron tai luen pieniä otteita yhden piispan, Jari Piispan puheesta. Tässä puheessa tämä Jari Piispa kertoi muiston hänen vaimonsa Hannan lapsuudesta. Hanna oli silloin noin 6-vuotias. Hanna ja muut tytöt päättivät leikin keskellä, että nyt on tämän rakkaan Mirja-tytön, eli rakkaan Nuken. Mirja-tytön tulee saada oikea kristillinen kaste. Kaste papiksi päätettiin pyytää Ilkkaa, kouluja käynyttä miestä. Ihan jo 3-luokkalaista. Suostuttelun jälkeen Ilkka pääti hoitaa tämän velvollisuutensa. Hän otti Mirjanukkea jaloista ja upotti Mirjan kastemaljaan. Pää alaspäin ja ojensi sen nuorelle äidille. Nyt se on kastettu. Sitten kasteseurue hörppi arvokkaasti mehua hienoista korvallisista kahvikupeista ja vanhemmat pidättelivät vähän. Kehitystä.
Tämä piispa Jarin puhe jatkuu. Oikea kaste ei ole nilkoista roikottamista, vaan syliin ottamisen sakramentti eli pyhä toimitus. Siinä kolmiyhteinen Jumala ottaa lapsen rakastavaan syliinsä. Kasteessa hän tulee luoksemme, koskettaa meitä, lahjoittaa meille henkensä. Ottaa meidät pelastavaan yhteyteensä. Samalla meidät otetaan myös Kristuksen ja hänen kirkkonsa yhteyteen. Tämä kasteen perustava merkitys sekä Jumalan että seurakunnan syliin ottamisena tulee konkreettisesti kasten liturgiassa. Eli niissä puheissa, mitä pappi puhuu, kun kaste toimitetaan. Siinä sanotaan, pappi ottaa lapsen syliinsä ja lausuu pyhässä kasteessa tämä lapsi ja se nimi, jonka vanhemmat ovat lapselle antaneet, on otettu Kristuksen kirkon ja tämän seurakunnan jäseneksi. Suljemme hänet ja hänen kotinsa rakkauteemme ja esirukouksiin. Toisaalla Raamatussa sanotaan myös näin. Jeesus otti lapsen syliinsä ja sanoi, joka minun nimessäni ottaa luokseen yhdenkin tällaisen lapsen, se ottaa luokseen minut. Kaste on siis lahja. Kristus on asettanut pyhän kasteen lahjaksi ja ilon lähteeksi. Hän on itse käskenyt, Raamatussa sanonut, tai Raamattuun on kirjoitettu näin. Tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni, kastakaa heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Kaste on siis lahja. Se antaa meille turvan, rohkeuden ja ilon. Lopuksi laulamme tutun vanhan laulun Maan korvessa kulkevi lapsosen tie. Tätä nykyään se on myös virsi ja löytyy virsikirjan sieltä loppupuolelta, missä on tämmöinen uusi lisälehti uusille virsille. Maan korvessa kulkevi lapsosen tie, vaan ihana enkeli kotiin vie. Niin pitkä on matka, ei kotia näy, vaan ihana enkeli vieressä käy. Vaan ihana enkeli vieressä käy. On pimeä korpi ja kivinen tie, ja usein se käytävä liukaskin lie, jo lapsikin helposti langeta vois, jos käsi ei enkelin kädessä ois, jos käsi ei enkelin kädessä ois. Maan korvessa kulkevi lapsosen tie, vaan ihana enkeli kotiin vie. Oi laps, et hän milloinkaan ottaa sä vois, sun kättäsi enkelin kädestä pois. Sun kättäsi
enkelin kädestä pois.